Eli urakana seuraava tärkeä juttu ja halu pelaa ja kehittyä, niin 95 Suomestaruuden ja maailmestaruuden jälkeen Dallasin siirto, mikä oli tavallaan Texasissa pelataan jääkiekkoa ja sinne lähdettiin sitten katselemaan, mitä se on. Mutta toisaalta kun meni sinne, huomasi heti, että jää on samaa ja kaukalo on vähän pienempi, mutta muuten samat laina-alaisuudet. Et vaikea vuosi oli eka vuosi, mikä sitten taas on miettinyt uraa, niin on yksi tärkeimmistä ehkä vuosista kuitenkin uralla, että se kesti niin kauan ja pysy pelaa, koska se ei ollut helppo kausi. Mä olin ainoa eurooppalainen suurimman osan kautta ja siellä huomasi sen raakuuden, mikä se peli on, että siellä kuitenkin tapellaan pelipaikoista, joukkokaverit tappelee ehkä eniten, mitä mä oon missään nähnyt, samoista pelipaikoista ja tietenkin itse eurooppalaisena tullut hiljainen kaveri siellä, niin sen huomasi, mutta sitten taas vanhat pelaajat, ketä siellä oli piti kyllä niin kuin huolen siitä, että antoi hyvän tuen itselle. Et se oli niin kuin tärkeä juttu, huomasi, että tämä on hyvä paikka sen kauden mittaan, kun välillä joutui katsomus istuu ja saa popcornia pressiboksissa, niin mietti, että voisi ehkä olla helpomminkin asiat, kun kuitenkin edellisellä kaudella oli tullut mestaruudet Suomessa kuin M-tasolla. Niin. Mutta tämä kasvatti pelaajana ja henkilönä aika paljon tämä eka vuosi. Eli seuraavana vuonna, kun tuli takas, niin ei ollut kuin yksi päämäärä, että pysyy siellä ja pelaa huipputasolla ja sit pystyi näyttämään ne taidot ja tietenkin oli hyvä joukkue, alkoi kasaantua siihen ja pääsi pelaamaan semmoisen kaverin kanssa kuin Mike Modano, niin se tavallaan nosti omaakin pelitasoa koko ajan, kun sun täytyy pysyä sen mukana, niin se auttoi omaa pelaamista aika paljon. Ja tää tietenkin sitten siitä seuraavat 3 vuotta niin oli nousujohteista hyvä joukkue ja kokeneet jätkii ympärillä, mistä sai niin kuin itse paljon oppia miten oikeasti voittajajoukkue pelaa ja varsinkin sitten playoffeissa, mitä pienestä se on kiinni ja tulee ylä- ja alamäki kauden aikana, niin ne ei saa haittaa millään. Ja mikä sitten huipentui 99 Stanley Cupiin, mikä oli pitkä matka, 2 kuukauden playoff-matka, mikä päättyi monen jatkojen jälkeen, 6. peli ja silloin tuli jo semmoinen fiilis peliaikaan, että tämä voisi niin kuin loppua, että jää sama kumpi voittaa. Mutta hyvinhän se kävi. Että yleensä kausien jälkeen, varsinkin mestaruuksiin päättyneiden tai voittoon päättyneiden kausien jälkeen jaksaa vähän niin kuin juhlistaakin, mutta nyt voi sanoa, että oli niin takki tyhjä sen pelin jälkeen, että ehti vasta pari päivää sen jälkeen ehkä alkoi nauttia siitä kunnolla, koska Oli antanut kaikkensa ja oli pitkät pelit siinä sarjassa vielä. Oli muutama muukin jatkoaika ja koko playoff-sarjassa pelattiin aika monta jatkoaikaa ja pitkiä jatkoaikoja. Et saatiin pelata yllin kyllin lätkää, mutta olihan se niin kuin huima kokemus tuossa vaiheessa. Ja mä olin kuitenkin suht nuori siinä vaiheessa voittaa Stanley Cup, mikä sitten taas loppu-uran kannalta niin kuin tuli toteen, että miten vaikea se on voittaa. Et sitä metsästettiin sit vielä seuraavat 11 vuotta ja ei tullut, ei päästy edes finaaliin. Seuraavan vuonna päästiin finaaleihin, mutta sen jälkeen oli aika playoffeja pelattiin, että ei päästy hirveän pitkälle. Et se kuvastaa tavallaan sitä, että sä et koskaan tiedä, sulla on hyvä joukkue, että miten monen sattumien summa se on, että sä voitat. Mutta hyvät vuodet jäi, kuitenkin meillä oli hyviä joukkueita ja tavallaan menestettiin runkosarjassa, päästiin pitkälle ja kyllä itselle, niin kun, jos ei ole tavallaan iso juttu koko uralla, mutta ainakin aika lähellä on tullut jotenkin mestaruuksia tullut eri tasolla ja näin, niin on se, että pystyy pelaamaan yhdessä seurassa koko uran niin kuin NHL:ssä 14 kautta ja tavallaan eka NHL-peli siellä ja vika NHL-peli siellä, mikä oli
yksi näistä peleistä kanssa, mikä tulee niin kuin jäämään mieleen ja ties, että nämä pelit on tässä. Että, tota, niin, se on kyllä, niin kuin arvostan sen tosi korkealle.